Heipä hei, arvoisa videon katsoja, makutestien ihmeellisestä maailmasta. Nyt on aamu, no katos Nessu, nyt on aamu ja pitäisi saada jotain kostuketta. Mulla on täällä Muumin mehuli. Mehuli menee varmaan sinne kiellettyihin sanoihin. Mutta joo, Muumi ananas. Täällä on tämmöistä pientä jeesustelua. Eihän meidän tarvitse leikkiä, että sinä olisit kaunis. Anteeksi, sinä olisit ihanan kaunis, kun sinä olet kaunis oikeastikin. Muumi Peikko, se sanoo niin, tämän mukaan. Joo, no, Muumi mehuli on luonnollisen hedelmäinen ananaksen makuinen mehujuoma, joka sisältää 25% hedelmämehua. Wow! Onko tämä hiilihapotettu? 330 milliä ananaksen makoinen mehupitoinen virvoitusjuoma. Vesi, omena ja ananasmehu tiivisteestä 25% suluissa. Edelleen omena tiiviste, hiilidioksidi eli on jo, sitten happattomuuden säätöainetta, sitruunahappoa, säilöntäainetta tietenkin, kaliumsorbaattia, luontainen aromi. Ja sama ruotsiksi. Sinerbykoff on tämän valmistaja. Tämä on Sinerbykoffin tuote. Selvä. Joo, siinä on nyt tuommoisia ananaksen palasia ja siinä on... Toi on toi. Se on se rinkula jalassa. Joo. Okei, nyt maistetaan sitten ananaksen makuinen. Tää kiinnosti mua siksi, koska tää on ananas ja tää ei oo mitenkään niin kuin... Tässä ei ollut sokeria, tai siis tää ei oo niin kuin sokeriton, koska yleensä aina kaikki ananasjuomat tarkoittaa sitä, että ne on niin kuin laiktia. Jostain syystä se on niin. Yleensä aina. Mutta tässä ei mainittu mitään sellaista, niin kiinnostaa nyt siten, että mitä tämä ananas niin kuin on. Makeushedelmistä. Joo. Oho, ihan on ananaslimun haju tai tuoksu. Maistuu tosi vahvasti kyllä ananas, ettei tää siinä valehtele. Jos tätä on 25% ananasmehutiivisteestä, niin No joo, laimee on aika äkkiä, tää niinku laimentuu, kun se pääsee tuohon kielen päälle. Kokeillaan. Joo. Joo, tosiaan, mä en oo siis, mä oon nukkunut tossa noin 4 tuntia, niin eipä tuo suu ole hirveän kosteakaan, eli kuivaan suuhun, niin tää ikään kuin kerkee haihtua tuonne johonkin ennen kuin se nielastaa, tai siltä se tuntuu, että kielen päältä vaan katoaa johonkin ylöilmoihin. Tämä maksoi euron City Marketissa, mutta mä en sitten tiedä, että onko se joku tarjous. Että maksaako se nyt sitten enemmän vaikka. Ja enkä ole ennen nähnyt tämmöistä muumi. No tässä on tämä mehuli, mutta kyllä kun tässä on sitä hiilihappoa, niin kyllä tämä niinku limu on. Mutta ei tämä paha ole. Tässä on niinku kiva, kun tässä on tämä ananas. Ja tässä ei tule sitä tökeröä, semmoista makeutusaineen makua, mikä yleensä kaikissa ananasjuomissa tulee. Tämä on niinku ensimmäistä kertaa ananasjuoma, mikä ei ole laiktia. Katsotaan noita määriä. Paljon tässä itsessään on sitä sokeria. Josta sokereita
330 millissä 22,3 grammaa. 25%. Kyllä, proteiinia 0,2 grammaa. Energiaakin tässä on vain, ja tässä on 401 kilojoule, 95 kilokaloria. 95 kilokaloria tämmöisessä. Onko se paljon vai vähän? Kertokaa te, jotka näitä asioita seuraatte. Mutta kyllä, en mä tiedä, kyllä tätä voi niinku juoda makuunsa puolesta. Ja kun hinta on halpa, tai no euro, mutta niinku, kun nykyään kaikki on jotain pari euroa, niin sä osaat tämmöisen näin, vie janon varmasti pois. Ja se, että tää nyt on vähän tämmönen, mutta mitä sillä on väliä? Tämä juomana on ihan hyvä. Ei ole liian makea. On erityisen paljon ananaksen makuinen. Jos tykkäät ananaksen mausta, niin et se tähän pety. Tämä on oikeasti ihan, tämä on ihan jepa. Tämä on tosi jepa. Jos ne pystyy pitämään oikeasti hinnan siinä eurossa, niin tätä voi jopa suositella. Joo, ja ei ole mitään myrkkyjä, niin se on jo niin kuin iso plussa, että tästä puuttuu E-aineet. Tämä on ihan uskomattoman hyvä juttu. No okei, joo, onhan kyllähän niin kuin E-aineille, sitruunahapolle taitaa olla ihan oma E-merkintä, ja sitten tälle kaliumsorbaatti, mun se on niin kuin säilöntäaineena tässä, että kyllähän niillä E-merkinnät taitaa olla. Mutta jos ajatellaan sitruunahappo, niin se nyt on vähiten paha kuitenkin koko niin kuin siitä repertuaarista, mitä ne yleensä tunkee kaiken maailman juomiin ja ruokiin. On. Siis tätä saisi olla semmoisessa puolessa litrassa tai jopa ehkä niin kuin ihan 1,5 litran limpparipullona. Onks näitä? Koska mä itse tykkään tosi paljon ananaksesta. Jopa pizzassa tänä päivänä. Miettikää sitä. Mutta ei hampurilaisessa, se on ehdoton ei. Niin mä haluan tätä lisää. Tätä on liian vähän tässä oikeastaan. Tätä voisi olla isommassa. Ja mulla on tossa tullut rupi, kun mä oon syönyt tomaatteja eilen. Eikö itse asiassa nyt jo toisessa päivänä sen tomaatteja paljon niin. Joo. Ei missään nimessä huono. Hei, Muumi ananasmehuli saa multa 4/5. Nyt on herkku piilotettu tällaiseen niin kuin lapselliseen purkkiin. Nyt on hyvä. Mehuli nimi ei jatkoon. 25% sokeria. No ei ole paha. Jatkoon. Ehdottomasti, jos mä vielä näitä löydän, niin mä en ole tuossa S-ryhmässä näitä nähnyt vielä, mutta nämä tuli eilen. Niitä tuli siinä käytävällä City Marketissa, Forsan City Marketissa, niin nappasin siitä sitten mukaan. Koska, ja silloinkin mä yritin lukea, että kun tämä ananas, että onko tässä jotain niin kuin makeutusaineita. Ja mä olin niin iloisesti yllättynyt siitä, että ei ole, kun mä luin tämän, en ollut löytävinä. Ja mä ajattelin, että nyt on ihan pakko tarkistaa tämä tuote ja tehdä siitä ihan makutesti. Että niin kuin, voiko olla ananasta, missä on käytetty, tai missä on vaan normaalia sokeria eikä mitään myrkkyjä. Ja tässä sanotaan, että makeus tulee hedelmistä, niin se pitää paikkansa. Mutta mä en näitä muita, näitä omenoita ja... Niin omenaa, vettä ja omenaa tässä on ananasmehun lisäksi. Mutta ehkä se omena vähän niin kuin tasoittaa, tekee vähän niin kuin hapokkuuden tästä happamampaa, että antaa sitä raikkautta sitä kautta vettä. Tässä ei niitä määriä ole kerrottu missään, että miten se on se seos tehty. Mutta kyllä tämä ihan hyvä on. Copyright Moomin characters. Trademark. Joo, okei. Siinä oli vähän kansainvälistä moomia. Täältä
tähän. Käy maistamassa.